Sen sijaan, että kokki kehuu omia keitoksiaan, antaa ihmisten kertoa, mitä mieltä he on Fluffy Beat-korttipelistä. Counterit on tuolla. Ja kiva uusi peli tulossa. Pistäkää seurantaan. Tää on helppo oppia ja sopii kaikenikäisille. Danny Krypton, moi! Tiedättekö te mitä mä teen? Mä rakensin 1000 jalkaisia karvasia, söpöi. 1000 jalkaisia niin kuin sanoin. Ja mä skoreetin ja voitin eka peli. Törkeä kiva peli, Krypton Danny suosittelee. Peli oli tosi kiva ja artstyle on ihan mahtava. Ja säännöt oli aika yksinkertaisesti oppia, että niissä oli selvästi taktiikkaa, mutta heti jo ekan pelin aikana oppi ne säännöt tosi hyvin. Et mun mielestä se on iso plussa tässä pelissä. Niin kauhean söpö, tuli tosi vaikea keskittyä, mutta onneksi ne säännöt oli aika helppo oppia ja sit pääsi heti taktikoimaan, hitto kun muut pelas paremmin. Suosittelen. Fluffy Beat-korttipeli oli ihan inspiroiva, erittäin helppo oppia ja erittäin nopea ja kevyt korttipeli. Tykkäsin ihan tosi paljon, todella helppo päästä mukaan, paljon söpöä kuvitusta ja kun sanoin, että tämmönen pastelliväritys toimii aivan upeasti meikäläiseen ja kaikki pelit, missä saa heittää noppaa, on vaan parasta hauskaa. Upea peli, tykkäsin. Kiitos. It's a great game. Go and back it when it's available. It's fun for the whole family and it has a lot of stuff. Fluffy stuff. What do you like about the game? Yeah, I think the game is very fun. There's multiple different mechanics that are all incredibly interesting. And I love playing the game. Once you play 1 or 2 games, you can take the toy maker abilities into the game, which are very interesting and unique. They are very awesome. I believe the game is worth a pick-up once it comes into stores. At first I was very lost with the rules, but then I noticed, oh, this is not only about following the rules. It's about being fluffy and cute and very lucky. Yes, and you won!